No on se aina hieno asia, jos pääsee maailmastaan. Se on varmasti jokaiselle yksi tavoite todella. No ainakin mulla henkilökohtaisesti se on toinen iso tavoite tällä kaudella. No vahvuudet on tuolla hyökkäysalueella ja hyökkäyspelaamisessa. Sitten taas omissa on ne ongelmat yleensä. Siihen on varsinkin nyt pyritty hakea kehitystä ja parantaa sitä.